No niin, ystävät, shalom. Tämä on nyt hieman myöhässä tämä äänitys siitä, mitä ajoin. Meillä on paljon nyt pakkaamista ja olemme keskellä muuttoasioita, mutta Jumala aina antaa meille ajatuksia kiireen keskellä ja auttaa ja palvelee meitä omalla itsellään ja sanallaan ja auttaa meitä, että voisimme pysyä hänessä uskollisesti, ei omasta voimastamme, mutta hänen voimastaan käsin. Nyt muutama ajatus tuli tässä mieleeni, kun mietimme Luukkaan evankeliumia, tätä täydellistä ihmisyyttä, joka meidän vapahtajallamme Messialla on. Luukas tuo sen täydellisen ihmisyyden esille tavalla, mikä on aivan harvinaista, ja rukoilemme Isä Jeesuan vapahtajan nimessä, että saisimme yhä enemmän elää hänessä, hänen ihmisyydessään, joka on kirkastettua ihmisyyttä, että me oppisimme olemaan niitä ihmisiä, miksi sinä olet meidät luonut. Tässä ajassa, kun meillä on vähän aikaa varmaan enää jäljellä, että saisimme elää sinusta käsin ja sinulle. Sinusta käsin ja sinulle. Sinun voimavarostasi käsin ja sinun kirkkaudeksi, eikä omaksi, oman nimemme kunniaksi. Ja näkisimme toiset ihmiset sinun silmilläsi. Sinun kokonaissanasi auttaa meitä siihen ja Jeesuan kallissa nimessä. Amen. Luukkaan 10. sanotaan, puhutaan siitä, kun vapahtaja oli juuri puhumassa siellä ja 22, että kaikki on annettu minun käsini, Isä on antanut minun käsini, eikä kukaan tunne, kuka poika on paitsi Isä. Eikä kukaan tunne Isää paitsi poika, ja hän, kenelle poika hänet ilmoittaa. Valtavia asioita. Ja 24, että profeetat ja kuninkaat olisivat halunneet nähdä näitä asioita, mutta ne eivät nähneet, mitä teidän silmänne näkee ja kuulee. Tässä on niin suuri asia, keskeinen asia, sellainen asia, mitä ei kukaan rappi eikä viisas ihminen missään opettanut. Nyt kun Herra puhuu tätä asiaa, niin sieltä kansan keskeltä 1-2 nousee eräs lakimies. Ja 25. Kun hän nousee seisomaan siellä, niin hän, se osoittaa sitä, että hän oli niin kuin paikalla. Näin tästä saa sellaisen kuvan, että hän oli paikan päällä kuulemassa. Ja aivan niin kuin hän ei olisi kuullut tätä valtavaa asiaa. Hän nostaa oman kysymyksensä esille. Tämä on ihmeellistä. Kun Jumala puhuu jotain valtavan tärkeää. Ihminen, joka omassa mielessään on viisas, joka omasta mielestään kykenee arvioimaan jopa Jumalan pojan ajatukset, tai nyt hän ajatteli Jeesua vaan ihmisenä, ihmisen pojan ajatukset, Messian ajatukset, vaikka hän ymmärtänyt, että hän on Messias. Ja kuitenkin hän oli täysin niin kuin, ei ollut mitään vastakaikua hänessä siihen, mitä Messias sanoi. Hän yksi nousee siinä vaan ylös ja jää 25 ja koettelee mestaria ja sanoo, että mitä minun pitää tekemään, että ihan kaikki sen elämän perisin. Ei hän jatkanut sitä keskustelua, mitä Messias puhui. Eikä hän kysynyt tätä kysymystä siksi, että se kysymys olisi ollut hänelle palava, vaan hän tahtoi koetella. Tämä mies, joka puhuu näin korkeita ajatuksia, ymmärtääkö hän mitään edes tästä lain, Toran perusasioista?
Mielenkiintoista. Nyt tämä kysymys on sinänsä on hyvin nurinkurinen tai mielenkiintoinen kysymys, että mitä minun pitäisi tehdä, että iankaikkisen elämän perisen. Onko kukaan ihminen koskaan maailmassa saanut perintöä tekemällä jotain? Ei. Ei minun tietääkseni. Perintö saadaan, jos se on perintö eikä joku osto, se saadaan sillä, että perinnön jättäjä, jälkeenjättäjä kuolee ja sitten hän jättää perinnön, niin kuin hebrealaiskirja sanoo, perittävälle, perittävälle tai perittäville. Et siinä ei ole kysymys tekeminen. No sitten Messias vastaa niin valtavan kauniisti, että okei, jos sinä, toisin sanoen, jos sinä olet, sinua kiinnostaa tätä tekemään, niin mitä pitäisi tehdä, niin täydelliset ohjeethan on Torassa, Herran laissa. Sen täydellisempiä ohjeita ei sinulle voi antaakaan. Tämä on ihan täydellistä. Ja sitten kun hän vielä kyselee, että kuka olisi sitten se lähimmäinen naapuri tai lähimmäinen, niin sitten tulee se valtavan kaunis kertomus samarialaisesta naisesta. Sitten jää 37 samarialaisesta, laupiasta samarialaisesta, ei samarialaisesta naisesta, vaan laupiasta samarialaisesta. Ja 37 sen valtavan vertauksen jälkeen, josta olisi paljon sanottavaa, mutta emme mene siihen. Hän sanoo, että Messias sanoi hänelle, mene ja tee sinä samoin. Ihminen, joka ei ole kiinnostunut kuulemaan tästä iankaikkisesta perinnöstä ja siitä, kuinka opitaan tuntemaan isä ja poika, joka on juuri tämän perinnön keskus. Sehän se on. Se on juuri se Johannes 17.3. Se on se iankaikkinen elämä, joka on perintö eikä ansaitseminen. Tämä on iankaikkinen elämä, että he tuntisivat sinut, joka olet, olet yksi Jumala, sanan arameassa, joka olet se yksi Jumala. Ja Jeesuan Messian, jonka vapahtajan Messian, jonka sinä olet lähettänyt. Pidän tästä aramealaisesta, koska se jättää enemmän tilaa, tai siksi, että se on Johanneksen kieli, ja sitten se jättää enemmän tilaa sille, että myöskin Messialla on jumaluus. Sinä olet yksi Jumala, Adonai Ehad, ja tämä Ehad on se yksi, johon liittyy myös se, että sinä on enemmän. Se on englanniksi compound unity, or compound oneness, niin kuin semmoinen yksiöys, että siinä on enemmän kuin yksi elementti. Siihen sopii isä ja poika. Ja ilman muuta Pyhä Henki on yhtä tässä kaikessa. Ilman, että teemme tästä monimutkaista teologiaa, sanomme vaan, että tämä on se iankaikkinen elämä, isän ja pojan yhteys. Ja myöskin pojalla on jumaluus, vaikka hän on myöskin täydellinen ihminen. No niin, se, joka puhui tekemisistä, jota kiinnosti vain tekeminen, Messias sanoi, mene ja tee samoin. Ihmiset, jotka halusivat kuulla ja oli nälkäisiä, heille hän sanoi, tulkaa minun tyköni, tulkaa. Tämä on hänen se tavallinen sanomansa, niin kuin hän sanoo siellä niin monissa Raamatun kohdissa, muun muassa Matteuksen evankeliumin luvussa 11.28, tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautetut. Minä annan teille levon. Tämä mies ei etsinyt sitä.
Siksi hänelle Herra on sanonut, tule, kuuntele, seuraa. Hän sanoo, mene ja tee. Jos hän tekee näiden ohjeiden mukaan, niin sitten hänelle tulee se totuuden nälkä ja jano. Ja sitten hänelle tulee se sanoma, tule minun tyköni. Eihän tässä tilassa ollut valmis kuuntelemaan, mikä on se isä ja poika, josta Messias puhuu. No niin, mutta sitten siitä eteenpäin. Sitten on toinen tekemiskysymys tulossa tässä meille. Luukas 10 ja sitä jakeesta niin 38. Luukas 10 ja jakeesta 38. Heidän valtaessaan tai mennessään hän meni muutamaan kylään, tai toinen teksti sanoo eräseen kylään, niin eräs nainen nimeltä Martta otti hänet kotiinsa. Tässä puhutaan tästä kodista, että se on Martan koti. Tämä on todella mielenkiintoista. Se on Martan talo, eli Martan koti. Vaikka Martalla on sisar ja veli. Nyt meidän kannattaa katsoa myöskin Johanneksen evankeliumia luku 11. Ja siellä sanotaan tällä tavalla, että jakeessa 1. Eräs mies, Lazarus, tai Lazarus Betaniassa, Beit Aniassa, Mirjamin tai Marian ja hänen sisarensa Martan kylässä. Ei nyt tämä menee eri tavalla tämä suomalainen. Nyt mun olisi kyllä pitänyt tarkistaa tämä teksti. On muita tekstejä, joissa se sanotaan, että Martan, hänen sisarensa Marian kylässä. Nyt mä en huomannut tätä suomen kielen tekstin vaikeutta. Antakaa minulle pikku hetki, niin mä vedän aramean käännöksen. Aramean käännöksen. En ehdi katsoa sitä originaalista, mutta se on tuossa vieressä. No Johannes 11. Ja tässä sanotaan näin. Lazarus. Ja sitten sanotaan, että tämä teksti on todellakin vaikea käyttää siinä muodossa, kun se on englanninkielessä, josta mä käänsin, koska tässä on erilaisia tekstejä. Mutta anna mä menen vähän eteenpäin. Ja tässä sitten sanotaan, tässä Johannes 11, Jeesua vapahtaja ja 5. Rakasti Marttaa ja hänen sisartansa ja Lasarusta. Hän rakasti Marttaa ja hänen sisartaan ja Lasarusta. Nyt sanotaan erityisesti, että hän rakasti Marttaa. Minä jäin tätä miettimään, että tämäpä mielenkiintoista. Marjam, eli Maria, niin kuin sanotaan suomalaisessa, hänhän oli se, joka kuunteli vapahtajan sanoja, ja kohta menemme siihen enemmän. Ja mietiskelen, että miten tämä on, että hän rakasti Marttaa. Ja tätä painotetaan tässä. Nyt ilmestyskirjan 3. luvussa on mielenkiintoinen sana. Jakeessa 19. Kaikkia, joita minä rakastan, minä nuhtelen ja kuritan. Kaikkia, joita minä rakastan, minä nuhtelen ja kuritan. Martassa oli nuhtelemista
mutta hän rakasti erityisesti Marttaa. Tämä on mielenkiintoista. Jos joku kokee se sillä tavalla, että onpas minussa paljon korjaamista. Ja itse asiassa mitä rehellisempi ihminen on, niin sitä enemmän hän täytyy myöntää, että minussa on varmaan paljon korjaamista. Ei niin, että hän tuijottaisi itseään, mutta Jumalan pyhyyden edessä hän näkee sen, että olen niin kaukana varmaan vielä siitä, mihin Jumala minua vie. Hänen kuvansa kypsyttämisessä, meikäläisessä. Kaikkia, joita hän rakastaa, hän kurittaa. Ja sanotaan sen myös näin päin. Kaikkia, joita hän nuhtelee tai kurittaa, hän myös rakastaa. Ja jos hän sanoo jonkun nuhtelun sanan, niin hän erityisesti sen jälkeen osoittaa vielä rakkautta. Mennäänpä takaisin tähän Luukas 10 hetkeksi. Ja katsotaan sieltä jakeesta 38. Ja heidän valtaessaan hän meni muutamaan kylään. Ja heidän valtaessaan hän meni muutamaan kylään, niin eräs nainen nimeltä Martta otti hänet kotiinsa. Martta oli se, jonka kodiksi tätä sanottiin, mutta siellä oli myöskin Lasarus ja siellä oli Marjam eli Maria. Eli Martta oli jollain tavalla tämä johtava henkilö tai semmoinen näyttävä henkilö. Marjam, Maria oli, hänellä oli toisenlainen vaikutus. Siinä King James-käännöksessä sanotaan sitä kylästä, että se oli Marian kylä. Mutta tässä on nyt erilaisia tekstejä, että mun täytyy enemmän pysähtyä siihen. Mutta joka tapauksessa Marjam eli Maria oli kylässä tunnettu, koska tämä on se Maria, joka voiteli Messiaan ja kuivasi hänen jalat tukallaan ja hänen tiessään oli paljon korjaamista, mutta häntä ei nuhdeltu. Hän oli ollut jo Jumalan koulussa. Hän oli nähnyt syntisyytensä. Hän oli tullut juuri sellaisena kuin hän oli, osoitti rakkautta. Hän oli siinä rakkauden tasossa Messiaan nähden. Häntä kiinnosti vaan kuunnella Messiaan sanoja. Hän oli täysin uppoutunut häneen. Mutta Martta, joka sai nuhteluja, hänessä sanotaan Johanneksessa, häntä Herra rakasti. Tämä on toivoa antava. No jatketaan. Siis Luukas 10 ja 38 sieltä. Hän on nyt siinä kylässä, joka on kodissa, joka on Martan koti. Ja hänellä oli sisar Marjam. Tai Maria, se on käännetty, niminen, joka asettui istumaan Herran jalkojen juureen ja kuunteli hänen puhettaan. Hän otti niin kuin paikkansa siinä. Tämä on minun paikkani. Kuunnella, ottaa vastaan. Tämä on niin erilainen kuin se lakimiehen kysymys tehdä jotain ja Martan puuhaaminen. Hän otti sen paikan kuuntelijana. No me tiedetään, että hyvä kuuntelija myöskin tekee, mutta tässä on tietty tarkoitus, miksi tätä tällä tavalla painotetaan. Mutta Martta puuhasi monissa palvelustoimissa. Tai hän oli paljossa palvelemisessa kiinni siis. Ja hän tuli ja sanoi, Herra, etkö sinä välitä mitään siitä, että sisareni on jättänyt minut yksinäni palvelemaan? Sano siis hänellä, että hän minua auttaisi.
Mutta hetkinen, yksinään, jos Mirjam olisi lähtenyt palvelemaan Martan kanssa, kuka olisi ollut yksinään? Messias. Tämähän olisi ollut huonompi. Eihän Messiasta saa jättää yksin. Hän on juuri se, joka ei halua olla yksin. Hän on se, joka sanoo, että minun ruokani on tehdä Jumalan tahtoa ja nimenomaan välittämällä tätä valtavaa sanaa. Kirkastamalla Jumalan nimeä ja muutakin hän tekee. Hän parantaa ja näin poispäin. No niin. Siis minä olen yksin tässä. Silloin Herra vastaakin eikä ota hänen näkökulmansa siinä, vaan sanoo, että Martta, Martta. Kaksi kertaa hänen nimensä. Tämä on rakkauden sana. Monenlaisista sinä huolehdit ja hätäilet. Siinä olisi varmaan ollut yksi pien ruoka ollut ihan riittävä. Ja olisi kannattanut mennä kuuntelemaan Messian sanoja, eikä jättää häntä yksin. Ja tehdä se yksi ruoka ja ehdottaa Messialle, että miten sitä olisi, että onhan sulla varmaan nälkä. Mutta Martalla oli se oma ohjelma, millä palvella häntä. Sillä oli hyvä tarkoitus, mutta se oli hänen ohjelmansa. Tässä onkin se, että maailma on täynnä ohjelmia, joilla yritetään palvella Jumalaa. Ne voi olla hyviä, osa niistä palvelee. Ei Jumala välttämättä aina nuhtele niistä ohjelmista, kun ne voi olla Raamatun mukaisiakin. Tässä mitä Martta teki, niin ei siinä niin kuin Herran lain valossa ollut varmaan mitään väärää, mitä hän teki. Hän oli palvelemassa, mutta siinä oli juuri se, hän ei kuullut, mitä Messias oli puhumassa. Aivan niin kuin se rikas lakimies, tai mikä lakimies hän oli, ei kuullut, mitä Messias oli juuri sanomassa isän ja pojan tuntemisesta. Ja sitten hän vaan nousee siinä seisomaan ja sanoo, että minullapa on kysymys sinulle, mitä minun pitäisi tehdä, että perisin iankaikkisen elämän, vaikka se vaikuttaa maailman hurskaimmalta kysymykseltä. Siinä on kaksi ongelmaa. Hänen kolme ongelmaa, mutta hän teki sen kiusaten Messiasta. Se ei ollut aito kysymys. Hän omasta mielestään jo tiesi tarkkaan, mitä hän ajattelee. Ja toinen oli se, että hän ei kuullut kerta kaikkiaan. Hän ei ottanut osaa siihen, mitä Messias oli juuri sanomassa. Ja sitten hänellä oli nurinkurinen käsitys perimisestä. Eihän perimistä perintöä saada tekemällä. No niin. No tässä on vähän erilainen tilanne, mutta tämä Martta, joka touhuaa, niin Herra sanoo, että monenlaisista sinä huolet ja hätäilet, mutta tarpeellista on vähän tai yksi ainoa. Yksi on tarve. Yksi asia on tarpeellinen. Mirjam on valinnut hyvän osan, jota ei häneltä oteta pois. Minä en ota sitä osaa häneltä pois. Nyt tässä jää semmoinen kuva, että Herra ei oikein niin kuin arvioinut Marttaa kovin korkealle, mutta sitten se Johannes 11.5. Jesua rakasti Marttaa hänen sisartaan, Lasarusta. Hän rakasti Marttaa. Tämä oli sittenkin rakkauden osoitus Marttaa kohtaan. Nämä Martat on hänelle rakkaita. Ja nämä Martat voi liittyä tähän Marian tapaiseen kuuntelemiseen. Joskus heidän täytyy ottaa pientä taukoa siitä touhuamisesta.
No minulle itselleni tämä on nyt aika ajankohtaista, kun me tehdään muuttoasiaa ja touhutaan muuttoa ja kaikkea tätä, että täytyy ottaa taukoja ja pysähtyä, kuunnella Jumalan ääntä hieman, rukoilla hieman ja sitten tehdä näitä tehtäviä. Muutto koronan aikana on vähän monimutkaisempaa kuin tavalliseen aikaan, mutta ei jäädä nyt näihin kysymyksiin kiinni. Mennään vielä yhteen kohtaan hetkeksi. Ensimmäinen korintolaiskirja luku 1. Ja siellä on tällainen sana. Ensimmäinen korintolaiskirja luku 1 ja 9. Ja 10. Jumala on uskollinen. Hän, jonka kautta te olette kutsutut, hänen poikansa Jeesuan Messiaan, vapahtajan meidän Herramme yhteyteen. Tässäkin Messias oli uskollinen. Hän oli uskollinen, kun hän sanoi Martalle, Martta, Martta, sinut on kutsuttu Messiaan yhteyteen. Sinut on kutsuttu tähän isän ja pojan yhteyteen minun kauttani. Sen tähden minun täytyy sanoa sinulle, Martta, Martta, tarpeellista on yksi ainoa, sitten se jaa 10. Mutta minä kehotan teitä, veljet, meidän Herramme Jeesuan Messian nimessä, että kaikki puhuisitte yhtä asiaa. Se on hyvä käännös, olisitte yksimieliset, mutta se on kirjaimellisemmin, että kaikki puhutte yhtä asiaa. Tämä on se yksi ja tarpeellinen. Ja tästä käsin sitten kaikki asiat, mitä me käsitellään, se on tästä Jumalan pojan ja isän ja pojan yhteydestä käsin. Näin siitä yhteydestä käsin. Käsitellään kaikkia asioita. Vielä se, mennään vielä kerran tähän Johannes 17.3. Mutta tämä on iankaikkinen elämä. Se on tämä yksi todellisuus. Että he tuntisivat sinut, joka olet, yksin olet totinen Jumala, joka olet. Yksin olet yksi Jumala, joka olet se yksi Jumala, tai kirjaimellisemmin yhteyden Jumala, se Adonai Ehad, Elohim Ehad. Ja tähän yhteyteen sopii ilman muuta myös Jeesua, hänellä on myöskin Jumalus, Herran käsivarsi, ja hänet, jonka sinä olet lähettänyt Jeesuan Messiaan. Tämä on se yksinkertaisuus, Isä. Pidä meidät armossasi yksinkertaisuudessa. Kasvamme armon tarpeessa, kasvamme sinun näkysi tarpeessa. Kasvamme siinä, että emme odota itsessämme mitään, mutta kaikki sinulta. Kasvamme siinä, että näemme yhä selkeämmin, että sinun sanasi ilmestyskirjan loppuun asti ensimmäisestä Mooseksesta alkaen, kaikki on sinun sanasi. Se on sinun ilmoituksesi. Pidä meitä elävässä odotuksessa sinun valtakuntasi tulemiseen. Kiitos siitä. Kiitos siitä, että kaiken takana on rakkaus. Kiitos siitä, että joita sinä nuhtelet, niitä sinä erityisesti myös rakastat. Kiitos tästä. Kiitos siitä, että pidät meidät sinun odotuksessasi. Vahvista meitä sinun palveluksessasi. Palvelemme lähimmäisiämme evankeliumilla, rukouksilla. Joku voi tarvita joka päivästä leipää, mitä tahansa. Et jatkamme palvellen. Hänen tulee kasvaa ja minun vähetä. Jatkokoon tämä meissä. Ja kiitos tästä valtavasta vapaudesta, joka meillä on sinussa, että synnin ei tule meitä kahlitsemaan eikä orjuuttamaan, koska me olemme armon alla, sen armon alla, joka tuo meidät pyhyyteen
ei sellaiseen lihan valtaan, vaan sinun tuntemisesi kautta. Palvele meitä kokonaissanallasi ja vahvista jokaista. Sinulle kunnia, sinulle kiitos. Sinä olet voittaja. Tapahtukoon maan tasolla mitä tahansa. Sinä olet se ikuinen voittaja. Ja aina annat meille tätä lahjaasi yhä runsaammin. Kiitos, että sitä iankaikista elämää ei tarvitse tekemällä saada, vaan se on sinun perintösi. Ja sitä me haluamme kunnioittaa elämällä pyhällä tavalla. Jeesuan vapahtajan nimessä, aamen.